Korisliigaottelu Korihaat Korikoprat lehdistöön tilaisuuteen. Ja ensimmäisenä Koprien joukkueesta joukkueen pelaaja Remu Raitanen ja päävalmentaja Ville Turja. 84-114 lopputulos. Kommentit ensin Remulta. Oma peli näytti sujuvan. Kolmosen tauta aika hienosti sieltä kaaren takaa. 25 pistettä ja paljon muuta hyvää. Kommentit pelistä. Joo, oma peli lähti ainakin rullaa siinä. Mun mielestä joukkoilla me liikutti aika hyvin palloa ja oltiin aggressiivisia. Päästiin vapaa-ajat viivoille kanssa paljon ja saatiin niin sanottu helppoa paraa aika paljon. Hyvä peli meiltä. Te nykäsitte oikeastaan ensimmäisen neljänneksen loppupuolesta lähtien. Mikä tämä ratkaisi teidän eduksi? Mun mielestä, vaikka me oltiin pari ajan vajaita, niin me lähdettiin hyvällä asenteella peliin. Ja lähinnä se asenne ratkaisi sen, että me oltiin aggressiivisempia ja parempi asenne mun mielestä. Haluttiin voittaa enemmän. Okei. Korihaista yllättikö joku omasta näkökulmasta? Ei pistänyt silmään nyt oikein ketään. Okei. Kiitos. Päästetään sut suihkuun. Kiitos. Hyvä peli. Kiitos. Ja samat kommentit ja kysymykset päävalmentaja Ville Turjalle. Miten sinä näet pelin? No mä näen sen niin, että sellainen tunnusteleva alku niin kuin odotinkin ja pelkäsin vähän sitä, mikä meidän henkinen lataus on muutaman pelin jälkeen ton, kun oli toi pitkä tauko, mutta itse asiassa jätkät osoitti kyllä huolen aika turhaksi, että siellä oli tosi paljon halua pelata kaikilla ja tuli tinttailua, kun tulivat vaihtoon ja niin kuin halu pelata oli hirveä ja mun mielestä meitä vapautti aika paljon Juhon pari kolkkia siinä eka jaksolla. Juhokin tulee sairastelun jälkeen takaisin ja oli ehkä vähän vaikea siinä ihan alussa Juholla, mutta sitten mun mielestä meidän heittäminen oli hyvää siksi, kun muut näki, että kokenut jätkä laittaa muutaman heiton sisään. Ja sen jälkeen se oli aika niin sanotusti niin kuin aika helppoa, että se oli näpissä se peli koko ajan. Mitä sanoin tuossa ennen peliä, että levypallot pitää näillä kokoonpanoilla raapia meille ja me vietiin ne 52-33, että sillä osastolla oltiin kyllä isäntiä niin sanotusti talossa, että pitää olla kyllä ylpeä. Grimes otti 20 levyä tuolla ja kuitenkin Nuhua vastassa, joka on kans levypallopelaaja, niin oli kyllä kova äijä tänään. Entäs sitten loppukauden tavoitteet, pudotuspelipaikkaa? No joo, siitä taistellaan tietenkin ja toivotaan, että poissa olleet pääsee mukaan jossain vaiheessa ja ollaan täydellä kokoonpanolla mukana, mutta ollaan vähän perässä, mutta on meillä vähän vähemmän pelejä pelattuna kuin edellä olevilla ja tulee pelejä heitä vastaan, että kyllä siitä täysillä taistellaan, mutta tietenkin varmaan vähän apujakin tarvitaan muilta, että jos menee meille epäedullisesti, että meidän lähimmät, jotka voidaan ottaa kiinni, voittaa paljon pelejä, niin voi olla, että se jää haaveeksi, mutta montaa ei saa hävitä, jos sinne ajattelee menevänsä. Juuri näin. Kiitoksia tästä. Turvallista kotimaa. Jatketaan kotijoukkueen kommenteilta. 84-114 lopputulos Korihaiden joukkueesta Jaakko Lahti. Minkälaiset kommentit omasta pelistä ja joukkueen pelistä? Oma peli. Ihan ok. Menetyksiä muutamia tuli, mutta ihan ok peli. Mutta sitten taas joukkueella tulosta on sen näyttää, kuin sen kävi. Et 4 pelaajaa kaatoi meidät. Ei pystytty saamaan niitä kuriin ja silloin. Omasta pelistä 20 minuuttia, 12 pinnaa ja syöttöjäkin mukaan. Miten sen omasta pelistä kommentoit? Ihan ok. Ihan ok. Ei mitään enempää. Asia selvä. Kiitos Jaakko. Kiitos. Otetaan tähän sitten perään Korihaiden päävalmentaja Jarno Nikulan kommentit. Ennen peliä temppi oli ilmeisen hyvä, mutta jäätinkö telineisiin? No, se alku oli ihan hyvä. Mutta se oli paljon vapaita, oli muutamia leijappeja, vapaat kaikki 3 pisteen heitot, kaikki oli. Ei me pysty kilpailemaan, mitä saada ne koriin, mutta kyllähän nyt, ketkä peliä katsoo, niin kyllähän me nyt jäädään tällä hetkellä. Nämä runnoisen pallon joka kerta koriin, meillä ei vaan nyt löytynyt näille amerikkalaisille niin vastusta. Että nyt ollaan tällä hetkellä pelkän Sieglerin varas ja me tarvittaisiin jotain vähän apuja. Yllättikö Lapuan peli jollain tasolla tai millään tavalla? No ei. Nämä veti eka kympilläkin, niin Gaines oli
Sehän pisti kaikki sisään, että ei mun mielestä ollut Marttiselta huono puolustus lainkaan, kättä vastaan. Sama kolmoset 50% ja muuta, niin no. Se oli ihan sellainen lapua kuin me ajateltiin, että Lauritz oli eka puolella ja aika pimenos, mutta sitten se päätti, että antakas pallo mulle ja pistää pallon koriin joka kerta. Entäs tästä eteenpäin? Nyt on 2 viikkoa taukoa ja sen tulee, Kouvut tulee tänne. Kyllä se on meidän taas elintärkeä peli, että nyt on 2 viikkoa aikaa laittaa asioita kuntoon ja mä tiedän, on nuoret pelasko ne nyt mitenkään niin erityisen huonosti, että eihän me nyt niihin hävitä, vaan me hävitään nyt vaan siihen, ehkä vähän siihen nuoruuteen ja siihen kokemattomuuteen. Vastustaja on fyysisesti ovat isompia ja kokeneempia ja muuta, niin kaikkea saa ne yrittää, mutta se ei riitä tässä näissä peleissä aina. Juuri näin. Kiitoksia. Kiitos.